Saronniemen Saukot rata 2, Daniel Tiet Viimsi V-klubi rata 3, Hillo Simo Kangasalan uintiseura rata 4, Karma Henri Viimsi V-klubi rata 5, Matkaniemi Tero Joensuun Jääkarhut rata 6, Nopponen Bruno Viimsi V-klubi rata 7. Siellä on mitaleita kavereilla, kaapit ja seinät pullollaan kotona. Näinköhän ne nyt niitä lisää yrittää nappailla tässä? Varmaankin. Hei, sä toimit siellä pois edes nyt. Maaliin tulos pois edes. Niin, ja muutenkin. No se nyt tärkein on maaliin tulo, eikä se, että mitään. So my friends are swimming. Can I see the finish line? Ei sinne eteen mennä seisomaan. Pois edes sieltä nyt. Tai tulee kaikki sinne. Sinne sit vaan yli, mä antaa mennä. Niin. Risukaa vaatteet. On se vaikeaa, noin monen putkeita. Niin. Tuolla putkessa kilometrinä. Miksei tuommoista kameraa käytetä niin kuin siinä on putket? Kauja herja rupeaa olemaan. Joo. Niin. Men veden alle. Onko te salaoja putkia, ettei ne toimi? Ne on vaan huvivuoksi. Tsemppiä Marko! Veteen! Veteen! Tsemppiä Marko! Näin startasi kuuma ryhmä miehet Cesar 33-9 kovan luokan mitalisankkia. En nähnyt tässä mitä tapahtui, mutta kun hirveä aallokko syntyi tuossa altaassa, että kova roiske oli kyllä. Kutossarjalla Nopponen Bruno ja 14 Hillo Simo